haluan vielä lisätä pallukan, joten valitsen E:llä tämän ellipsityökalun ja vaihto- tai shift-näppäimellä saan tästä pyöreän ympyrän. Väriksi otan tämän tummaharmaan ja menen taas ämpärityökaluun. Yritän täyttää, mutta näemme, että tämän ämpärikuvakkeen yläpuolella on tällainen kielto tai kielletty toimintokuvake. Ja se oli tullut siihen sen takia, että meillä on viimeksi valittu taso käytössä. Eli koska tässä on tekstitaso valittuna, siihen ei voi käyttää mitään muuta työkalua paitsi juuri teksti. Jos muutan tämän tason, joka on alapuolella aktiiviseksi, voin täyttää tämän pallukan värillä. Jos haluan siirtää sitä, voin esimerkiksi käyttää skaalaustyökalua. Ja otan tästä kiinni ja siirrän sen toiseen paikkaan. Voin muuttaa kokoa. Ja kun olen tyytyväinen, napsautan tätä skaalaustyökalua. Nyt tässä on ongelmana se, että koska siirsin tämän pallukan tästä taustaväritasosta, niin se jätti reiän siihen. Tämän takia olisi tärkeää, että käyttäisimme aina tasoja, kun lisäämme kuvaan jotain. Tämä taso on nyt kelluva ja se ankkuroidaan napsauttamalla ankkuria. Ja tällöin se kiinnittyy tähän tasoon. Mutta menemme nyt taaksepäin, eli Ctrl-Z:lla peruutamme. Ja nyt teemme tämän uudestaan. Eli valitsen ellipsityökalun, mutta tässä vaiheessa luon uuden tason. Otan ämpärityökalun ja täytän tämän valinnan mustalla värillä. Ja näemme, että tässä on taso ainoastaan tätä pallukkaa varten. Voimme piilottaa sen näkyvistä, voimme piilottaa muita tasoja näkyvistä ja palauttaa. Kun otan siirtotyökalun, voin siirtää tätä pallukkaa ilman, että tähän taustaan jää kolo.